elikäs hyvää iltaa kaikille kottelijoille. Nyt olisi sitten Valtuna-videota jälleen, kun nämä on aika suosittuja näköjään sen safety perässä. Harjataan hakemaan ohran siemeniä. 9 vai 10 säkkiä, kun pitäis olla. Että siinä trukkipiikit kuormaajas ja jotka on lukittuna. Sitten on sifteinin perässä tarpeeksi liinoja. Ostin tuon paalisillan tuonne. Tosta on sen verran kirkasta ja häikäisellä, että se on valkoinen tää tausta, eli mikä päivälle on tarkoitettu. Itse tykkää aina käyttää tätä tummaa teen, jos on sopinut jalasta paremmin. Anteeksi, jos mä vaan kurkkua pikkusen. Eilen on tainnut kuivaa ja hommaa pikkusen, niin aina tulo kurkku vähän kipeäksi siitä, että mä tässä häiritelle sen pahemmin. Erilaiset fiilikset kuin viime vuonna, kun ei ole sinistä talous eikä fenttiä, mutta kyllä Valtrahankin on pikkuhiljaa sopeutunut. Kyllä tämäkin toivottavasti toimii nyt sitten, kun alkaa työntää oikein isolta teille. Mutta onko täällä 4 kuukautta meidän talous ollut? Ihan hyvät kokemukset ainakin tähän asti. Viime syksy on todistanut, että ei voi olla varma, että mitä on tulevaisuudessa. Niin kuin ihan konkreettinen esimerkki. Joku siellä on kysellyt, että kuinka paljon tämä vitossarjalainen versu kulkoo, niin 5-7, 5-8 tämä näyttää taulu. Kyllä tällä ihan hyvin kerkeä. Taas putsata lattia, että sitä ei muutenkin pyyhkiä pölyä, kun on vähän vikaa. Joo, se näyttää Valtran mittari, että on 14 astetta lämmintä. Voi hyvinkin pitää paikkaansa. Mulla on kyllä niin pahtava ilma tässä viimeiset viikot, että voisin luulla ihan pikkuhiljaa, että se on kevät kolkuttelu. Toivottavasti ei enää tulisi takatalavia tai mitään muutakaan, että on niin masentavaa sitten se. Siinä aamulla, jos on sitä edeltävää videota kattonut, niin aamulla vein siinä sen ohrasatsin lajiteltavaksi, jos se on valmista ja niitä mennyt hakemaan säkitetyssä ja lajitellussa muodossa, sanotaanko tällä hienostuneesti, mutta ei siinä mitään. Säätieto sanoo, että
Ei pitäisi ainakaan vettä tulla ja ei ainakaan taivas näytä yhtään siltä. Ajattelin huomenna viedä ne suojaan sitten heti aamusta. Joo, kuollun periaatteessa, että olisi jo laittanut lavoja suoraan tuohon lavetille ja jättänyt siihen ja sitten vaikka pressulla peitellyt, niin ei tarvitse koko aikaa niitä nostella edes takaisin. Tai kurottajakin pitäisi oikein johonakin kohtaan, niin totesin, että siinä tapauksessa on parempi kuin vie sen vaikka latoon suoraan. Nythän siellä on ohrakuorma kyytillä 10 tollasta suursäkkiä ja justiinsa meidän auringon lasku ja koti ja kohden. On tässä on Pohjoismäen kyläkauppa hyvällä paikalla. Siinä kannoi käydä aina joskus, että keskellä maaseutua, niin mikä se hieno. Joo, siellä on kahta rinnan pistetty ja sitten tuolla yksi vajaasäkki vielä tuolla päällä, mutta on nyt kiristetty oikein, se on sidottu kuorma totta kai, että sen arvaa, että jos se jättää sitomatta, niin se kaatuu koko kuorma sitten, että sitten ei ole hymyherkäs niin sanotusti. Perkele sulkuviivalla ohitte ja saatana risteen alue, niin Kristus noin saa tehdä. Nyt tullaan kivahan alamäkeen, että aika keviästi varmaan rullaas kaasulta heittäisi alaan pois. Right up.
piiloon ja tulla huutamaan, että älä Kristuksen mulikka kuvailla ilman lupa. Kunnioitetaan yksityisyyttä. Laitetaan nyt se kuuluisa kysymys, mitä mä oon Jussit ryhmässäkin kysytään vähän väliä. Mikä kirkko? Vittu, se on Tiistajun kirkko. Kyllä, eli kotikylällä ollaan. Ei ole lunta enää paljon mihin täällä. Ainakin on varjon paikoa siinä. Vittu, että tämä soltaa se on aina paljon. Tultiin tänne tontille justiin äsken ja nyt tässä vähän jälkikäytän konetta, että lämmöt tippuis pikkuusen. Siinä on nyt Oona kuorma kyytin ja huomenna vie sen tuonne suojaan mahdollisilta sateilta ja sitä rataa, mutta tää oli nyt tällainen video tällä kertaa. Näihin kuvia tunnelmiin. Ciao.